sillain, että se niinku olisi siinä maassa vieläkin. Niin. Älkää, ei enää kiusata sitä, tai ei kosketa, älä senkkuu. Se tää kuolee. Se taitaa nukkuu. Onkohan se kuollut? Ei ole. Ei oo. Se vaan on tolle. Kato. Jotkut on maasammakoita ja jotkut on ihan sammakoita, jotka on vedessä. Nyt ei sitten kuollutta. No niin, liiku. Sitten Jeppe tulisi just juomaan siitä. Hyi. Kato sui! Noi, onpa pitkät jalat. Oikeesti. Hei, lähetä toi YouTubeen, niin mä voisin katsoa sen. Älä nyt. En tiedä. Ei. Mä pistän sen nimeksi Sammakko. Saku Sammakko. Hei, onko sulla mun numero? Ei. Itse sulle tarvii siis panna mun numero. Katso Sammakkoa. Liiku. Jos sen ottaa käteen, niin se liikkuu. Niin kuin tälleen. Sitten sen tiputtaa heti, kun se liikkuu. Hei! Niin kuin vaikka tolleen. Älä sinkku. Sinkku, lopeta! Ei ole kivaa. Ajattelin, kun joku pitäisi suakin kämmenellä ja olisi tälleen vaan pöö. Niin. Pöö. No nyt se hyppäsi itse. Hei! Älkää panko sitä mihinkään, mä menen hakemaan munkin kännillä. Joo. Kato. Petra, voiko laittaa mulle kuvan siitä? Tai Joo. videon? Älä sinkku. Lopeta. Pistäkää se sormelle, niin pystyy ottaa parhaiten. Tehdään vähän tilaa. Ai mä olin. Et sä, Selene. Ei. Selene. Sä et ota Sammakkoa. Sinä olet. Mitä mä kuvia rupeen ottamaan, kun mulla ei ole se kännykkä. Ai. Sä oot tyhmä. Ite Tää oot. tyhmä. Itse oot. Ite oot. Itse. Ite. No niin, paas se nyt sinne veteen. Paas se sinne veteen. Niin. Se ei liiku hirveästi vedessä. Se nukkuu. Ei nuku. Hei. No miksi se hei, pistetään se matolle, niin sit tietää, että se elää mennä. Se kohta pomppaa se siinä. Se elää. Sen tuntee. Otetaan se tohon hetkeksi. Okay. Otetaan se hetkeksi. Mut sen kun menes vähän taaksepäin. Kato, niin se jalat on nyt tässä. Mä otan videoon nyt. Mä oon ottanut jo 2 minaa tätä videoa. Mä nyt loikkasin. Senkku, älä. Se söi tota. Ei syönyt siinä vaan tommonen. Älä Senkku, anna sitä. Voiko sä kun liikuttaa sitä? Ei saa liikuttaa. Hoho. Kohta se menee sinne. Pistetään nyt se tonne hetkeksi tonne veteen taas. Hei. Ei kun ei vielä. Hei, anna se mun käteen, niin mä lähetän tän videon iskellä. Okei. Okay. Moikka Ei, se Sanna. on mun kädessä. Ai oikeesti se kutittaa ihan kamalasti. Noniin. Onko siellä isot jalat? Se ui. Ei kato se jalkojen nyt. Se on ihan ursaa sen. Se jäi tälleen. No nyt ne ei oo enää. Hyvä. Sekko, meks vähän pois, kun me pistetään se uudestaan matolle. Sekko, meks pois sieltä matolta. Niin, on tosi assussa. Se pitää kuolla. Ja voiko sä pitää tota ja asuttaa sitä tohon? Okei. Kattokaa. Se on iso vakeen. Älä hypi tonne terassiin. Ei saa! Sinne sä et muuten sit hyppää. Saku Sammakko. Niin, Saku. Mä otan sen käteen. Ja voiko sä pitää tota? Ja osoittaa sitä tohon. Apua. Okei. Hyvä. Älä Me Senkku. yritetään nyt saada tota. Sit se poppaa kuitenkin mun kameralle. Tälle. Pui. Yksi sammakko on. Ei sinne! Se haluaa mennä uimaan, ei! Se halusi itse mennä, mutta se hyppäsi itse tohon niin. Hei, onko sulla YouTube-korttia jollain teistä? En oo varma, onks mulla.